Hyvää päivää. Tölkki katsaus pitkästä aikaa. Voi kukka psykoosi edition. Tämmönen iceberg. Jonnet muistaa. Siinä taustalla näemme muutaman voikukan. Pahanhajuinen kukka. Mutta sitten kun niitä on tällä tavalla paljon peräkkäin, niin se on hauskan näköistä, hienon näköistä. Tämä on Amstelbeer. Miten nämä tölkit nyt liittyy tähän voikukkiin? Ei mitenkään. Mutta en keksi mitään puheenaiheita ikinä. Jos nyt ei olisi tölkkejä, niin joo, tässä on voikukkia. Mutta minä haluan tehdä tästä, haluan fiilistellä tässä kauemmin. En keksi mitään puheenaihetta, niin nämä tölkit varmistavat puheenaiheen jatkuvuuden. Tuborg. Voikukkien kuvaamisen, tai no, laitetaan toi eka. Jaffa. Näitähän on, vaan eilen etsisin 5 tuntia semmoista mestaa, missä on voikukkia, mutta ei kyttääjiä lähellä, enkä löytänyt. Ja nyt mä etin myös, ja sitten luovutin ja tulin tähän vaan kuvaamaan. Tässä on kyttääjiä, saattaa mennä tuolla jossain, mutta en jaksa enää välittää, koska en pysty nukkumaan yötäni, jos en saa kuvattua täällä näitten seassa jotain tällaista fiilistelyvideota. Joten oli pakko ylittää joku semmonen raja. Normaalisti en olisi kyennyt tällaiseen kyttäyspaikassa kuvaamiseen, mutta nyt oli pakko ylittää kynnys. Mutta eihän tässä tavallaan Kronenbourg. Ei tässä toisaalta, tuolla on semmonen kasvimaa, kasvihuone. Sitten tuolla on talo. Mutta eipä siellä ketään kyttääjiä näy kiikareitten kanssa. Ja autoja menee tosta ohi. Mutta antaa kytätä, jos kytätyttää. Eikä se kiellettyä ole. Saahan sitä kytätä. Itekin tuossa yksi päivä gin. Elikkä mikähän se oli? Venas. No mä tässä laittelen näitä, tässä mietin yhtä juttua. Karhu murmur. Löven bräy. Pysy pystyssä, löven bräy. Ruosteinen fanta. Anteeksi, se oli väärin päin. Ruosteinen fanta. Elikkä ootas nyt, mietit ihan rauhassa vai ei sen tarvi heti tulla mieleen se asian. Olvi. Mihin tässä hirveä kiire tietää muistaa se juttu. Miksi on kiire?
Tästä tulee pitkä semmonen fiilistelyvideo, ei mikä kiire ole. Lapin kulta. Haa, okei, se on liian. Elikkä en mä kyllä nyt saa päähäni sitä, mikä se oli se juttu. Jotain semmoista vähän erikoisempaa tapahtui jossain. Oliko se, että siitä kuului joku ääni, joku fikskrape. No sanotaan vaikka, että joku teki jotain, mistä kuului vittu ääni. Niin sitten niinku sitten minä menin fillarilla siitä ohi, niin minä kyttäsin sitä, mistä tapahtui jotain semmoista erikoista. Eli minä olen itsekin kyttääjä. Sprite, maailman hienoin tölkki. Gin Long Drink. Tässä hänen kaverinsa. Seven Up. Leningrad. Cowboys. Ja sitten on sekin, että nyt on luvattu paskempia kelejä. Vettä tulee varmaan pari päivää. Niin nyt se on pakko, nyt on tavallaan hätä, että se saadaan nyt kuvattua varmasti. Eli nyt pitää katsoa, okei, täällä on kyllä. Milloin on se paras hetki? Täällä on kyllä näitä, niin kuin nähdään, näitä, mitkä ei ole vielä auennut. Eli tässä voi olla, että on kyllä aikaa vielä siihen, ihan siihen H-hetkeen. Mutta kun sitä ei saa jättää silleen, että kyllä tässä on aikaa. Mutta sitten tuleekin paskat kelit, niin ainakaan tällä valolla ei saada välttämättä. Sitten se menee, niin kun ei saa liikaa haaveilla. Se pitää tehdä sitten, kun se on vodka lemon, missä hänen kaverinsa tuolla. Oi oi. Tuostahan puhuttiin tuosta spritestä, että sen pitää olla keskiössä, koko ajan silleen esillä. Koff! Se on rakas tölkki. Seitsemän up. Eri värinen seitsemän up. Tässä ei kyllä oo ihan hirveesti aikaa nytte. Amstelbeer, pieni tölkki. Tässä on iso tölkki. Iso veli. Pepsi Max. Mulla on vähän ehkä nyt liian, mä oon innostunut liikaa nytte. Kohta on niin paljon video tällaisia samantapaisia videoita, että alkaa tulee itelläkin korvistulos. Mutta
ei sitä voi, kun on tommonen tausta tuolla, niin se on pakko tehdä, vaikka ei huvittaiskaan. Sininen. Ja vaikka niin, että tää on tavallaan semmoista, ei tää, tää on tota, kun sanotaan, että on leipäpappi, niin tää on leipävideo. Tää ei oo välttämättä ihan täysin, tai tulee se sydämestä, mutta tätä ennen on tehty niin paljon videoita, niin tavallaan tää alkaa olla jo ihan semmoista kaavamaista ja niinku liukuhihnatyötä melkein jo. Mutta ei voi mitään, se on nyt toukokuun loppu on aina. Tää ei oo mikään poikkeus, se on aina liikaa kuvausjuttu, semmosia niinku tää sesonkin kausi ja valkovuokin ja kaikki omenapuut kohta ja satakin, eli kaikki tulee samaan aikaan, niin se on valitettavasti hirveästi pitää kuvata silloin. Liikaa jopa. Se ei ole mun, minä en ole sitä päättänyt, että ne on samaan aikaan kaikki. Sen on päättänyt joku ylempi taho. Frisco. Nyt vähän tällaista Coca-Cola Liquid. Oho. Toi on huono kuljettaa noita tuolla repussa. Menee ryttyy. Ai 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 ai. Varsinkin toi. No tää nyt ei haittaa, tää on uusi tölkki Coca-Cola. Tommosia nyt saa kaupasta, mutta esimerkiksi tää mua vähän. Tälle ei saa käydä mitään. Mä nukun tän vieressä. Tää tulee mun viakkuun nukkumaan. Ettei vaan kukaan tuhma rosvo varasta sitä. Kofeiiniton Coca-Cola. Naru takertui voi kukkaan. No eipä tossa oikeestaan kukaan kyttäile. Löven Bräu. Liian myöhään tulee kuvaan Löven Bräu. Pahoitteluni siitä. Mitä jos joku katsoja ei anna anteeksi? Niin kuin vaikka pahoittelee, niin mitä jos joku katsoja loukkaantui ikuisesti siitä? Jos hän tykkäsi Löven Bräun tuosta etiketistä ja suivaantui siitä ja unsubaak. Kanavan Pepsi, mikä oli, mihin oli tullut klommo. Iso töl, tämmönen paksu töl, paksupeltinen koff-tölkki. Ai niin, se on valitettavasti nyt sillä tavalla, että ne pitää olla pohjimmaisena noin paksut tölkit, mutta ne on taas sitten ne. Se on vähän huono, että ne tulee vikana. Mutta Fantaa. Niiden pitäisi tulla Kronenbourg iso tölkki. Täällä oli tämä pikkuveli. Moi. Tölkki takertui tuohon repun reunaan. Noin. Karjala. Oho, Kronenbourg halusi kaatua. Tai ei se hän välttämättä halunnut kaatua, mutta hän tuuli kaatoi hänet. Lapin kulta, paksupeltinen tölkki.
siinähän ne sitten olikin. Sitten vähän sommittelemme niitä hienommin tuohon. Ai täällähän on tilaa vaikka kuinka paljon, tonne asti saa mennä. Miksei ne voi pysyä pystyssä? Ei näitä pysty laittaa, kun ei ne pysy pystyssä, saatana. No niin, tässä oli tämmönen. Pitäis... Tää on vaikeeta tää. Esimerkiksi voikukki, ei ku valkovuokkojen seassa oli niinku, siellä oli se ongelma, että ne oli, se ei näkynyt sieltä alta. Sitten tässä, no täällä on se myös ongelma. Sitten täällä on just, että ei ne pysy pystyssä täällä. Ei riitä, niinku mikään ei riitä, että vaikka... Oho, eikö se pysy pystyssä? Vaikka kuinka panostaisi, niin aina se niin kuin joku ongelma tulee. Nyt löytyi tämmönen mies. Tästä pystyy puhuu niin kuin huomata, että ei silleen ujostele ihan hirveästi, kun ei ole liian lähellä noi talot. Mutta sitten kuitenkin se on semmoista häsläämistä, että ei pysy pystyssä. Eli mun pitäisi tulla tänne jonkun lapionkaan ennen tätä videon tekoa. Tekee semmonen... Jotenkin semmoseksi toi maa tosta, että ne pysyy pystyssä. Mut ei sitä saa edes kuva, eihän sitäkään saa. Siis tää on liian vaikeeta. Mutta tälleen sitä oppii aina. Okei, nyt opittiin uusi asia, mutta miten se ratkaistaan? Eihän siihen ole ratkaisua. Niin kuin... Eivät pysy pystyssä. Miten se ongelma ratkaistaan? En tiedä. Tehdäänpäs tähän vielä. Ja sitten toi tuulikin vielä. Se on nyt joku siinä on nyt, että ei saa liian hyvin kuvata noita voikukkia. Joku siinä nyt on, että voi kukkia ei saisi kuvata liian onnistuneesti. Joo. Eiköhän se ollut sitten siinä. Moikka!